Ja näin mennään miljoonaa. Ensimmäinen pojat 13 finaalierä liikkeelle. Tampere pyritoa vaan sieltä kovaa ulkoa. Ei ole perämaa tuo joukkueensa. Vai tuoko sittenkään? Kyllä Jyväskylä avaa myös keskeltä hienosti. Oliko Espoo Tapiot vai Jyväskylä Kettaurille rinnakkain? Espoo Tapiot nousee. Tampere menee ulkoa hyvin. Myös Lappeenranta tulee sisältä hyvin. Lappeenranta vaihtaa keulasta. Rasmus Vehma liikkeelle. Sitten Espoo Tapiot vastaa hienosti. Hirveä taistelu tulee aktori osuudisilla. Kuka tulee ensimmäisenä keulasta vaihtoon? Aivan yhtä aikaa vaihtaa. Lappeenranta keulasta. Sitten Tapio. Syrjintö. Sitten jo se Iiko. Mutta hienoa kyllä, mitä Kyllä on ylivoimassa johdossa joukkojen maaliin 50-77. Ensimmäisen erän voittoaikaa ja 2.